Hello, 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 hello. Amakuru yaramutse, mwaramutse mute, nizere ko mwaramutse neza. Natwe turaho, turashima Imana. Nkuko muri kubibona nyine, tubyutse amahoro. Ababyutse neza. Hari Samoya nibwo batubyukije, baje gufata nyine ibipimo. Bari baje kumufata amaraso. Ubwo natwe duhita tubyuka ariko mwumve ngo ibitotsi byari bikirimo kuri mama abi utaryamye urayo ureba filime ariko ndi kuvuga ati wenda nibirangira ndongera nirambike ndebe ko naruhuka abiraho bari bari kumufata amaraso ariko byagenze neza nta kurira nta no kumufata ya wabonaga ko yabaye umukobwa kabisa ukuze kandi dadi yari kumbwira ngo ari kujya arira ngayo nguko nyine turashima Imana muri make ne nitsobaye katsobora uko nasaba tasira ronta ya mita nasa Hello guys, mwaramutse. Amakuru mwaramukanye nizere ko mwaramutse neza natwe tumeze neza mbe ndi kubona asa n'umuntu uri butahe ngo abi sitari butahe umva nyine baratubyukije baje gufata amaraso kongera turyame gakeye kuko usinzire gakeshe dore ufite umuriro ariko nari maze kurota ni ukuri nari ndi kurota ndota abi ngo baje kumufata amaraso noneho ngo haza abagabo babiri ngo haza n'abagore babiri nyine ngo kubera abi yambwiye ngo yarakubona urushinga akarira noneho ngo bafata amaboko ngo bamufata amaraso ari kurira yatabaje ako kanya inzozi zanjye ntizirangize mpise mbona baje badukomangiye ngo baje gufata amaraso ndaryama ndabaga ndebe aba ariko abahaye akaboko umva yitonze ako wari ufite ubwoba ngo wari ufite ubwoba wari ufite ubwoba ushaka kurira maze ntajya muri nka musinyara hanyine bigenze neza urumva inzozi narose niyo mpamvu mami ataje nyine ariko noneho tena ndota ngo afite umujongo niba ari karande nyine narose afite umujongo 42 rero ndi kumva n'ubundi abasa n'ufite umuriro gake ako banza ntawamupimye nasigaye nahabonye imitare yabi y'umuriro bayishyize hera Wow, that's awesome. I'm
mun hoitaja. Aja. Siis Abi kuulostaa, että hänellä lampi, mä luulen, että on se. Joo, kokeilitko? Niin. Mä yritin kokeilla, mutta näistä ei mitään. Okei. Okay. Mä luulen, että okay. Okay. Joo, joo, vähän uuden mittarin. Okay. Joo. Kiitti. Ai rokote. Rokote. Ei, kun lampu on, koska tää ei toimi. Mun vaakakaa. Mä en joku tuossa niin enti. Mitä riumuppi mun murir on? Enti kun vois tu murir? Kaldi vaan sen zosin dosse, darot dosin zosi. Nuu kaha taja o vaga o zahrizu. Singu abi? Mika rizu. Zahrizu. Sori oike, mika un tatuvi. Se on aina pelottavaa. Amazuja ja voi afungaa, niin aja ja narja mi afungaa. Ano haa, niin voi luku kohanja. Kukura naa ka luku kohanja, naa vaan rakua. Mä kirin peho. Noi, tässä on niin. Tämä toi. Haluan itse laittaa, mä laitan. Se piippaa sitten, kun se on valmis. Joo. Saitko nukuttua? Sai, kyllä. Ja äitikin. On. Tuli unta. Niin. Joo, mulla tuli vähän unta. Tämä niin. Oli menossa ottaa verikokkeen. Sitten okay. Se tuli kaksi mies ja kaksi naista. Ne piti käsi kiinni ja pitkiä huus. Oliko painajainen? Oli. Mä heti saman tien kuuli jo koputti, että hei, nyt tuli ottaa verikokkeen. Mä istuin sänkyyn, mä katsoin, kyllä se annakaan siinä. Ihana tisti, ei itke. Niin, että meni hyvin. Niin, niin mä sanoin, että sitten varmaan mikä on oli äitille sama. Niin, painajainen. Onko muuten ihan hyvä olo? On, kuulostaa vähän niin. Enätukossa. Niin, mutta... enätukossa. Niin, tai mä luulen, että onko nää huone ihan kylmä, kun muulla kylmä täällä, niin. Joo. Äskenkin mullekin tuntuu olla ihan tukossa. Niin voi kyllä tulla kipeäksi myös. Hyvä, että ainakin noin on toi hapetus on. Joo. Se on hyvä. Hyvä. Paljon. Oliko se ihan 36,1? Aijaa. Tuntuuko, että on kuumetta? Ei. Tuntuuko, että on kuumetta? Kun äsken kuulin, että oli tuntuu kuumetta. Ja hän on ottaa kaikki peitot pois. Niin justiin. Se lämmin vai? Voihan se olla, että se on noussut. No niin, mutta hyvä, että ei ole kuumetta nyt. Hyvä. Joo, no niin. Hyvä Abi, ei ole kuumetta. Ei ole kuumetta, niin. Sitten aamupalaa haluatko? Voi syötä. Niin. Ei ole allergioita? Ei ole allergia. Banaania. Banaania-allergia, ei se tykkää banaania. Eli et tykkää banaanista. Joo, no minä en tuo banaania sulle sitten. Haluatko puuroa vai jukurttia vai? Puuro varmaan. Puuroa, joku leipä ja. Mm. Joo. No niin. Ja haluatko mehua sitten? Ja, joo. Mehua. Hymyn aamat tuli kukuimmin. Onko äitillä syömistä aamupala? En ole syönyt. Onko sinulla mitään täällä? Ei. Ei ole mitään ruokaa? Ei, mutta mulla leipä. Mä voin ostaa siellä kaakao tai kahvi. Tai jos teillä kahvi voi kyllä ottaa. Kahvi voi tossa. Joo, mä tuon sulle kahvia joo, vaikka. Kiitti. Joo. Joo. Haluatko nyt leivän, että tuon sinulle? Ei mulla siellä. Ai sinulla on leipä joo. Tuolla. No niin hyvä. Joo, joo. Minä tuon. Pagiye kutuza ne bya mu gitondo, guturiye. Abi uhanga no rya singo. Ese nta bishonje. Igomba kurya. Singo. Mhm. Opa. Opa kurya. Na mama ngiye kunywa kafe. Ndasha kubyuka. Iki cyumba rero ngo ntabwo twemerewe kugisohokamo. Ako njye nasohoka ariko Abi ntabwo yasohoka. Ese ko kwiyorosa urako ushushe uzi ukuntu ngiye nkonje? Genda konje. Uri no guhumeka nabi. Reka sinkuvugishe cyane. Singo? Mm.
Maamalla lapsella, kun hän oli kipeä, hänellä oli bombo sen silmässä. Onko? Joo. Kun mulla oli lapsi? Joo. Tuo ei bombo silmässä. Afrikassa ei ole. Entäkö niinkin sen varaa pingon viikkoa? Onks syytynyt Afrikassa? No mitä sä luulet? Ne on sinä vuokia. Eh? Ne vuokia on mitä mulla on kuraasi. Agari ha hamwe nakujyanye. Urahibuka hamwe wagiye na Ketia ku kibuye. Yo. Mugahita muterura ibuye. Abina batwara abajyanye ku kibuye. Nana turabwiye ati abe rero hano ni ku kibuye. Hamwe na Ketia. Bajya kunyara kibuye. Bajya guterura ngo ku kibuye. Ai silloin kun me oltiin Suomessa keräämässä niitä. Sä jättikin Afrika. Sinä vedet sen jinnan kutsi vii rahivuka? Mikä on kivuja? Urtaako hivuka? Ei, näytä mulle. Se mami on kotimaasta, mihin on kasvanut? Se on Afrikka, mutta myös siinä on kivuja. Samanlainen kuin Suomi ja on Jyväskylä, Vaasa. Helsinki. WhatsApp. Niin. Oi, kun sanoi WhatsApp. No sen ngambira kaupunki ebyiri za Finland. Kaupunki. Ebyiri za Finland. Ebyiri. Sano kaksi kaupunki Suomessa. Kaksi kaupunki Suomessa. Joka Helsinki ja kaupunki. Ei. Helsinki ni kaupunki, mä indi kaupunki ni indi. Ni indi. Lepavaara. Ei, Lepavaara ei, vaan muri Helsinki, muri Vanta. Hyväskylä. Ei, Hyväskylä. Hyvä. Ja sä pikki kannut jonaa kilpavaara? Jikan. Me vähän ylöspäin. Se liska on sattu. Ako, mä voin. Ei, mä laske vähän sun sänky päädy. Okei. Miksi se oli siellä kaukana? Tänne. Mä sanon, aikin aikin aikin. Lämme vaan ylös. Kentä he juruu? Vielä. Onko nyt hyvä? Nyt nosta ylös. Oikeest! Stop.
Säkin voi kaatua. Tää on kaatumisriski. Mikä kaatumisen riski? Uäkkiri. Oma tuense. Uäkkiri. Tuense, hyvä. Abingambira oma voni ihe unta. Mä löysin semmoisen unnan, että kun sä oot lapsi, niin sille annettiin rakote ja sä huusi niin, niin paljon, että myös taivaas kuuli sen. Kun abingo ja rosse, kun tänne vari kuulee, niin chingi kun datta vaas, kun datta vaas. Kun on mijiru varabjumva, mijiru so taivasi. Taiva. Mitä se tehty puolemmalla? Katso juttu. Aiko shangelero natinya gurushingi, abi? Nange natinya gurushingi, ndutinya, ndutinya. Ma en! Maze kukutero shingi kukabuna ndevu kundu bigenda. Ei, tuli luokka. Vaikka tähän, niin sit se sopii. Na hanu wakupuma kuitua njit, hanu wakupuma hali ya. Niin tämä, hyi, että. Minä olen kuppuma kuin radit. Ei, mä en itken yhtään. Kama magari muka on kasa kuppumut. Aku tera kashinge kukavun. Aba hitarina. Ja sit kun saa lapsi. No ne, täti kuvertia näin kukufata. Ei se ole. Mä lupaan, täti huu. Aka kun lukaa onni, kuka zungus. Sana tulee. Miks tää piipa? Kuvera, ivuja. Sana. Mikä? Aka kun. Aka kulu. Aha, suvizai. No. Suvizai? Näi. Tämä käsi on ihan huono. Kai zlatana jana ndi kubabwira ejo na uvuye mu kazi. Nagiye mu kazi abarwaye nyine. Akubera ari kumwe na dadi nkabura ntago ari ibintu biri grave. Ubwo kabi kakomeje kuruka. Dada aravuga ngo reka mujyane. Amujyane nyine bajye kureba ikibazo yabafite. Kuko hajemo ibintu byo guhumeka nabi. Yakomeje guhumeka nabi nyine ahumeka nabi bigaragara kandi nyine nuko kuruka haza makantu kagakorora ubwo nyine numva yamujyanye kwa muganga nari nzi hari nka saa kumi saa cyenda nari ndi mu kazi urumva aho bagereye hano kwavuganaga buri kanya akambwira ukuntu bimeze noneho numve saa kumi n'ebyiri zigera bakiri hano saa moya numve ngo bamuhaye igitanda baryamye bamufashe nyine bari bari kumututikira nyine bari kureba checking mu bihaha bye ko nta kibazo kirimo bamujyana muri nirondwe kuba nibahita gute ngo ni radiyo niki bajya kumufata amafoto nyine bareba mu bihaha. Noneho rero barangije iby'amafoto abi baravuga ngo agomba kuba hano mu bitaro ariko nyine bari bamuhaye umuti mwinshi n'ubundi uko guhumeka nabi kutari gushira bamuhaye umuti baravuga ati uwo muti twamuhaye wakabaye wamufashije rero ntabwo bazi impamvu umuti ntakiri gukora niko kuvuga nyine reka bamukurikirane ari hano kwa muganga ubwo nanjye natashe nawe utahe saa tatu ariko bandekura kare naha saa mbiri wari waje kunsimbura yarataje naha saa mbiri ndaza mu modoka na snori hanze yuzuye
No kun vävi? Noin. Puura, leipä, mehu, omenamehu. Ja sitten se on varema kiisseliä. Joo. Laitetaanko toi pöytä tosta? Miten nää voi kääntää? Ootapa, mä voin auttaa. Joo, mä laitan tänne. Okay. Yhdeksi aikaa, niin tota. Sulla on siellä. Otetaan tää pois nyt. Se on siellä. Noin, ja sitten otetaan nämä. Nämä sitten avataan sulle. Noin, ja tää tulee täältä. Tää pystyy näin päin ja näin päin käyttäen. Tuosta napis painaa, niin voi niinku ylöspäinkin näin ja näin. No niin. Niin kuin niin, painat. Niin tästä painaa, niin voi niinku näin ja. Ja tää kääntyy näin ja näin päin. Kiitos. Voi vähän liian korkean. Joo. Noin. Kiitos. Siinä äidille kahvi tässä. Joo. Mietä se äitin kahvi tuohon. Puuroa ja loppumehu. Tuossa on voita, mä en tiedä mitä sä tykkäät puuroa, mutta toi on kiisseliä, jos haluat, niin. Tykkäätkö kiisseliä, varelma kiisseliä. No siinä on hyvää ruoka haluaa, aamupalaa. Kiitos. Kiitos paljon. Anna kun mä en siellä koikin otsi. Tää voi. Tää voi. Tää kun alkoikin noin kuorevaa, mutta voi. Joo. Kiitos. Haluatko tulla auttaa laittamaan voita? Minkä mä käytän maailmassa? Haluatko vaistaa? Vaistukahan on ushaa voipura, ushilaho nousa. Ushilaho... Täällä myös. Eli laita tohon, että sä pystyt syödä noin. Mä en halua. No ja maistu hyvää. Kuelkun mä pyydän puuro. Sikäli kiri. Lähirki. Se ruokitaan mua. Ei, riiriis. Riiriis, ole. Näin on haun riisha viiriin, näin on kai. Jien on koko kore rannisin, but. On hyvä. Guys, nani yanchu akabari kunzanira nyine ntoza porridge ariko api. Ndumva api kabisa. Ndamuke banzanira ikawa yongeye kunywa nayo nifite imigati. Ejo nari naguze imigati singiyi. Nani yanaraye ndi kurya. Kubera ko ejo ariko ntago banzanira amata. Sabaye kwishyu. Hajya bitwaye nayo n'ubundi ari umukara. Kubera ko ntabwo nshaka kurya. Urarigizi kuru kwabi. Kuru kuzitera. Papla koni yusa o. Saatan vaan syömään näitä. Vaan syöpuu. Sulla on taas joku jävinä. Okei. Ei mun. Uffite, ja omena. Ili mango juice. Mango juice. Keep this. Cheers. Guys, na njye abarire nkuru bwo bahita baza. Batuzana ibiryo. Eso es lo que te.
noneho rero ubwo byageze mu masambiri nubwo baracyariyo kandidati yari afite hano Aiden na Abi murabyumva nyine Aiden na Petit we n'ibiryo byano kwa muganga n'iki hano mwana wari ushaka kwitahira nagatesha si umutwe na Abi nawe urumva nyine arwaje umwana undi aramufite mwumve kurwara izi no kuntu bitaba byoroshe noneho nanjye ngize amahirwe banshuye kare saa mbiri ndavuga ati rero hanze muzi ukuntu hameze hameze nabi nyine kubera amasino yaraguye ni menshi n'iki n'amapine yanjye yabaga atarahindurwa arambwira noneho ngo nze ngwino ngo mfate Aiden wewe numve noneho nshinze umugongo kuko nyine numvaga ndibwiye mu rugo akamunzanira kuko imodoka yawe yari ihinduye amapine ntakuruka abona tena ntagasigabe ibyo byarangiye ambwiye ati rero nta kibazo weho genda mu rugo uryame uraza kukuturira mu gitondo abana bose barare ku bitaro ndamvuga ati nawe yaho kugira abana barare ku bitaro bose we sinasinzira ubwo biba ngombwa nyine ko ndaranza nza gakeya abanza ahantu ngiye indi minota no kuri nka 15 nahagiye hafi nk'isaha kubera mva batwara nko muri 80 60 wabonaga ndi kumugendera buhoro yatambukaga aho nkambwira igendere ubwo nyine ndaza mbone ngeze hano amahoro ubwo rero dati biba ngombwa ko wari bujyana na Aiden ngo nanjye nsigare ku mukobwa wanjye akugiye naje ntago kari kameze nabi cyane ariko ubu ngubu uri kubona uko biri kandi na muganga avuze ko nta kibazo gihari ari amaraso wenda bamufashe niyo aza kuduhereza ibisubizo niba dutaha ninabona adakomeje guhumeka nabi nijoro yahumetse nabi ariko bazaga kumuhereza imiti nka nijoro bamuhaye imiti inshuro ebyiri ubundi ikintu cyo guhumeka nabi nicyo kibi naho ubundi nkora ndi kubona ntayo inkoro isa n'iyashize n'umuriro urumva ntawo yaba mu by'ukuri Imana iri gukora ibitangaza rero mukomeze mudusengere tuze gutaha dusubire mu rugo amahoro tuze gusubira mu rugo twese amahoro nanjye sindware ngahorya uratuye ko mva hano Mama. Murehe hanze ukuntu hasa ni kuriya. Akazuba gasa n'akavuye ariko mba nta kigenda. Nade do pieni tel kare. Sofa kireta. Siihen lääkärille, että kiitos. Kiitos hoidosta. Singo? Joo, mutta voiko siitä vähän auttaa kirjoittaa? Ja näyttää sulle, miten sä kirjoitat. Sitten usein kun vien likir. Karitan da ikorera. Mulle. Abi ensin. Ja sitten kenelle mulle. Korere dadi. Korere na Aiden. Mone horere na Rotta. Miksi et tehnyt lahjoittaa? Mä olin tehnyt koko perheelle. Ollaan se ukkuna aloittaa? Joo. En ikinä unohda aloittaa. Okei. Okay. Mä teen nyt merineidon ihon väli. Ja näytä niille takana. Takana on noi. Toi on liian kaunis. Abi, Aiden, Lotta. Eikä tää sun kautta syvää, eli sun auki ja sisään ja ulos. Just näin. Hyvä. Ja ulos ihan voimakkaasti. Just näin. Kuulostaa kyllä rohisee vähän. Niin oli, mä olin niin. Ja vinkuukin. Mä
Kuuntelen vielä selasta. Limanyskään. Joo. Pitää juoda paljon. Vielä hengittä samalla tavalla. Se oli tehnyt lääkärikortti. Kun nari kwanga kunywa no kurya. Kandi bakuzaniye ibiryo byiza. Biraryoshye da pero nabanze uryo two turanga ryizo nyama zose zimare. Singo? Eti ke kuzla edit kaki kaspikasi. Hey. Saanko? Mitä siellä? Oh my god! Saitko noin paljon? Ai, ngo mureye gifti abi bamuhaye kwa muganga. Hari mwiki twereke ibintu sanzemo. Täällä on hiilu. No niin, laita nyt. Okei. Okay. Laita pari. Laitatko se keppin, niin se auttaa mua vähän avaamisessa. Mama, voiko sä ottaa tää pois? Sain, mutta tämä pitää ottaa pois. Voi gifti vähän ja bi. Oi. Oh my gosh, kukli. Tämä on muuta sun tärin. Aluko vaan navara kuin mun kuule vinhu vaan muhaa ei. Abara nää. Oh my god! Tää on tyyny, mua pieni tyyny. Mikä tää on? Täällä on hernepussi. Mitä on herne? Okei. Oi, tää ihana Monika on tehnyt tämä. Monika? Kuka on Monika? Varmaan joku teki. Monika on te... Oi, täällä lukee love you. Monika on se mustahiuksinen. No vaan maina mä soin siihen peho. Oh my goodness. Voitko mä laittaa sen? Haluatko laittaa? Koska mun jalka on aidosti. Mä oon katsotaan. Mä oon katsotaan. Mä oon katsotaan. Eva menjena numero yawe ikukwi. Mista de ties. Nanje tango bis. Yo si laka de tienda. Ox laka de bu ai. Pa go haina de na Barbie. Oi. Ja tosi paljon fambuloita mulle. Kato ihana tossu. Oh my, isä tu pukene nyt. Sä voit
tuki, jos on meidän vessa, nyt ei tarvitse olla ilmakehä. Laita ne tohon. Ja sä voi viedä koti. Näytä siellä. Ei mahu tule. Onko? Ilman sukkia. Joo, kun sulla on sukat. Anta olla sapukia vaan minuun. Ja sitten, mikä siellä? Kupla. Tää avataan ja sitten siinä on semmonen kepi. Ja siellä? Papulaita, koska... Mitä tämä on? Tää on käsi saipua. Iini saa minua kokinaan. Olala, viedään se kotiin. Saadaanko tää avaa? Mä haluun tän pois. Mikä? Tämä. Mitäs teet? Ei. Mami avas väärin. Pitää avata tästä kautta. Noi. Kangukorele palo zawe hugo. Mihin sä haluu laiteta sun oma pallo? Huone. Muista sitten palo, kun me ollaan lähdössä. Noi. Mami rikko. Siis mä lyön sut. Oi, kato miten noin pitkät hiukset. Mutta nää lähtee pois. Moi. Moikka. Miten menee täällä? Ihan okay. Hyvin. Joo, ei oohan vielä saanut tää. Abi ei oo vielä saanut sitä. Mitä? Se on saanut toi. Milloin? Tää on se sen nenä. Joo. Ihana, kato, tuli lahti. Äidettä tuli. Missä on näistä edelleen? Okay. Oli kivoja siellä. Oli, todella hyvä. Onko sinä nyt kivo palot? Siellä on tosi ihan erilainen. Se on hyvä kuvaltaan, niin se on Kuka lahjoitti näistä? Onko se, tuliko sairaassa vai mistä? Me saat jotain lahjoituksia saatu. Minä en muista mistä. Onko se Before You tai joku sellainen? Okay, en ole ihan varma, mutta saadaan aina välillä. Saat viedä kotiin ne sitten. Kun... Abi, koetko mitään hengenahdistusta? Vai onko ihan selkeästi parempi tilanne nyt? Ihan sisään ja ulos voimakkaasti. Nyt on paljon siistimpiä hiihtosaineja, vaikka ei ole saanut sen jälkeen. En kuullut nyt mitään vinkunaa, eikä limaa rohina myös ei ole nyt enää. Okay. Keskustelen vielä tästä suunnitelmasta seniorin kanssa, että miltä kuulostaa hänellekin. Okay. Jos on, ne jää nyt jo. Etukäteen. Joo. Mutta alustavasti sellainen suunnitelma. Joo. No niin, tulen kohta. Kiitos. Joo, sitten. Otetaan. Onko teillä auto tuolla vai tullaanko hakemaan? On meillä auto. Joo. Sitten lähtee kun... Mennäänkö me nyt tän kotiin? Joo, se lääkäri tuo vielä niitä lappuja, niin tota... Noin. Sä voi juoda nää kaikki sitten. Koita juoda. No niin, kiva kun pääset kotiin. Oo, se on kotona kivempi. On huomata siellä kotonakin hyvin. Luot paljon, niin paranee, sekin auttaa. Joo.
Ja nyt se näyttää ihan hyvin kyllä. Niin, on näyttää hyvältä voikin. Niin. Sen sängyn laidan alas, niin pääset sieltä. Osa, äiti osaa sen. Joo. No, niin hyvä. Alla shuvala da se zelejet, jego taha murugo, yeee! Edes me taas kipehet. Ntago, njera kurwara, urarwara gute. Mutabe! Tugiye kuzingira ibyacu, ubundi dutahe. Najya muri kubona ko imyenda yari imaze kumborera. Ako impamvu nambaye amarobe de ni nta hantu nari bujye. Mutuma tapita ta boys. Yo se ota boys, masano kota, kuhanto. Najya. Ei tästä. Hello, abasheri turatashe rero turino kugera mu rugo. Mu rugo n'uburyo Finland yabaye. Yahindutse ngo twageze muri winter. Winter ngo niyo yatumye abarwarara. Wapari. Nyine hari ubukonje bwinshi cyane. Nuko muri kubireba nubwo hari akazuba ariko mwumve ngo harakonje pe ya ngo mwakoze kubana na ba mama bi mwakoze gusengera abi atashe ameze neza asa n'uwakize na mama bi bamuhaye konji kugeza kwa kangahe